Tervehys vaan kaikille täältä Joensuun Ystävyyden puistosta. Nyt on jo 5. kesä, kun Marketta on aktivisti. Teos syntyy tänne keskelle puistoa ja tällä kertaa tällaisena monivärisenä väriilotteluna ehkä symboloiden myös sitä monimuotoisuutta ja moninaisuutta, mikä me muodostetaan luontoperheenä tässä kaupunkiympäristössäkin. Ja tietysti niin kuin aina jo edellisinäkin vuosina tämä Marketta on aktivisti on symbolinen teos sellaiselle niin kuin kansalaisosallisuudelle tämän meidän rakkaan kotikaupungin kaunistamisessa. Ja mulla on ollut sellainen visio, että esimerkiksi tämä Ystävyyden puutarha, Ystävyyden puisto voisi olla sellainen yhteisöpuutarha, mihin kaupunkilaiset tästä läheltä vois kaikki tuoda ikään kuin istuttaa kukkia, mutta siihen ei ole vielä ainakaan tartuttu. Ja tämä idea ei missään nimessä ole kritiikki niin kuin kaupungin puutarhuria kohtaan, vaan ymmärtää ne rajalliset resurssit, mitä tällaisiin puutarhajuttuihin laitetaan tässä kaupungissa. Mutta me toivon, että nämä marketat symboloi sitä ystävyyttä, minkä vuoksi tämä puisto on myös nimetty, ja sellaista monimuotoista ystävyyttä. Ja Marketta on aktivisti, niin on myös tietysti myös sellainen hieman rajoja rikkova teema siinä myös, missä niinku uskalletaan ottaa sitä tilaa kaunistamiselle. Mutta mitä tää sulle voisi symboloida? Että en halua myöskään niinku rajoittaa sitä monimerkityksellisyyttä, mikä tässä teoksessa voi olla. Mutta eiköhän ole aika ruveta istutustoimiin, ja se on about tää sama paikka, mikä on edellisinäkin vuosina ollut. Niin se on about tässä. Vähän ruotettunut. Aika kova. Ja sit kun ollaan istutettu nämä kaunokaiset, niin sit laitetaan vielä vettä niille. Kukkikaa
kauniisti. Tää on vähän paahteinen paikka, mutta nämä marketat on tosi kestäviä. Noin, tuokaa iloa monelle. Kiitos. Kiitos Market. Hyvää kesää kaikille täältä